Savitaipale tarjoaa koko elämän mittaista sykettä parhaaseen eteläkarjalaiseen tapaan. Savitaipaleella on hyvät liikunta, hyvinvointi ja kulttuuripalvelut. Ja Kuolimon jäälle aurataan vuosittain 5 kilometriä pitkä matkaluistelurata. Se on vallan erikoisuus. Päiväretki tänne on itse asiassa useammankin tullut tehtyä, että tämä taitaa olla 3. kerta tänä talvena ja 4. luistelutapahtumassa on aikaisemmin käynyt täällä. Loistava Kuolimojärven jää ja mitkä luonnon mahdollisuudet ja olosuhteet täällä on harrastaa liikuntaa ja ulkoilua koko perheen voimalla. Tämä on mainio, me ollaan käynyt täällä joka vuosi. Niin kauan melkein kuin tämä on ollut. Savitaipale on luontoystävän paratiisi. Kirkasvetisen Kuolimonjärven ympäri kiertää puhdas, monimuotoinen ja historiaa pursuava luonto. Mätti pieni kirkonkylä ja kivoja. Esimerkiksi tuo Olkkolahovi tuolla, niin se on aivan fantastinen rakennus. Puhtainta Suomea, Savitaipale. Savitaipale on hyvä paikka elää ja asua ja yrittää. Joo, tää on lapsiystävällinen kunta. Oikein hyvä paikka asua. Tää on ihan loistava paikka asustella. Juuri valmistunut yritystalo ja yrittämisen on selkeästi satsattu Savitaipaleella. Tutustu Savitaipaleeseen lisää. Visit savitaipale.com. Savitaipale, elämää ympäri vuoden.